Terve taas kaikille. Tilanne on tällä hetkellä sellainen, että tämä korkeapanekompressori se on edelleen rikki, että se ei ole sitä itsestään parantunut, mutta mä tein semmosen jutun, että tilasin nyt uuden tommosen halppiskompressorin, niin tulee sitten vähän enemmän videoa, kun tosiaan on tällä jalkapumpulla nyt pumpannut. Ja tällä on aikamoinen työmaa tämmönen 5,8 desin säiliö pumpata 250 baariin. Että minä voin ottaa pienen pätkän tähän, että miltä näyttää kun pumppaan 60 kertaa tuolla jalkapumpulla. Joo, semmonen työmaa on toi jalkapumpulla pumppaaminen ja se on noin puolen tunnin, 3 vartin homma yleensä, koska taukia joutuu pitämään. Ja sitten lopussa kun alkaa pumppaa ja painetta kun on säiliössä se 200 baaria tai yli, niin se alkaa muuttua se pumppaaminen aika raskaaksi. Toi on semmonen 3 stage pumppu. Eli ei mikään paras pumppu. Ja maksako tuo 40 € Vevorilta, että semmonen, kyllähän se menee ja paremman puutteessa. Mutta joo, nyt on uusi korkeapanekompressori tulossa. Se on tällä hetkellä Saksassa tulossa ja pitäisi tämän viikon loppuun tosiaan olla Suomessa ja minun käsissä. Eli tämän päivän videoaiheena olisi sellainen, että mitä kaikkia modauksia mä oon tähän sarja tuli ilmakiväärin tehnyt, että se toimii hyvin. Toi sarja tuli toiminta ja semi-autotoiminta ja tosiaan mä oon tää virittänyt, että tässä on 60% noin enemmän tehoa kuin vakiossa. Eli niitä jouleja irtoaa lähemmäksi 90 jouleja iskutehoa ja vakiossa on iskuteho semmonen 56 joulea. Tää on kaliberi 635 eli 25. Niin katsotaan tosiaan läpi, että mitä kaikkea tähän on joutunut nyt tekemään, että tämä toimii hyvin tämä ilmakivääri. 19 luotia sarja. Käydään ensimmäisenä läpi tämä piipun pää, eli tämä piipun päässä on semmoinen blowback-jousi. Ja tätä kun on viritetty, eli se iskee kovempaa, niin tuo jousenkin pitää olla vähän jäykempi, niin mä teen semmosen patentin tonne, että laitoin O-renkaan tuohon väliin. Tuossa juuressa näkyy se O-rengas. Eli aavistuksen jäykempi on nyt tämä piipun päässä oleva jousi. Ja tämä myös vaikuttaa siihen, kun tuo on jäykempi, niin tämä työntää sitten lippasta vähän paremmin. Eli tämä liikkuu eteenpäin, tämä pultti. Niin hieman paremmin nyt, kun tämä on tosiaan jäykempi. Eli sitä piti hieman jäykistä. En uutta jousta ole tähän piipun päähän siis vaihtanut, mutta tein sitä hieman tommosen enempi esijännittyneemmän. Tosiaan nyt pultti sitä liikkuu paljon paremmin tosta niinku eteenpäin aina kun se lataa tämä ase itse itsensä. Ja tämä viritys on tehty silleen, että minä vaihdoin tuon venttiili-iskupiikin, eli tässä on se entinen, se hajos. Ja sitten vaihoin uuden, tein uusia 4 kappaletta, niin tonne venttiilipesään. Tämä on pikkasen pitempi, joten se vapauttaa vähän enemmän sitä ilmaa sitten, kun
tämä ilmakiväärin laukaisee. Niitä on varakappaleita, sitten 3 kappaletta. Ja eihän tämä vakio venttiili-iskupiikki oikein kestänyt. Että siinä on ensimmäinen semmonen oikea modaus, tuunaus tähän Hudson Blitziin. Sehän vaatii myös sitä sitten, kun on tommonen pitempi venttiili-iskupiikki, että sen pitää myös jaksaa iskeä. Täällä sisällä on se iskupakka. Ja siellä on hammerin jousi, eli se hammerin pitää sitten iskeä lujempaa sinne eteenpäin. Että se jaksaa työntää sitä venttiili-iskupiikkiä tuonne venttiilipesään, niin se vapauttaa sitä ilmaa. Jos vakio jousi olisi hammerin jousi paikalla, niin se ei jaksa iskeä niin kovasti, että se vapauttaisi tarpeeksi sitä ilmaa, niin se olisi sitten yhtä tyhjän kanssa. Olisiko toi tuunattu venttiili-iskupiikki siinä vai olisiko vakio? Ja se vaatii myös sitä hammerin jousen vaihtoa tai ainakin esijännityksen koventamista. Eli lisää esijännitystä hammerin jouselle. No niin, ja seuraavaksi sitten ne tärkeimmät modaukset, mitä on tähän Hudson Blitziin tehnyt. Eli käännetään nyt toisinpäin tämä. Ja tuolla sisällä on semmonen blowback-rataskoneisto. Ja aukastaan tämä nyt seuraavaksi tästä. Katsotaan mitä siellä näkyy sitten. Alunperinhän tämä koppa oli kiinni 5 ristipääruuvilla. Ne oli tosi pieniä ja niistä sitten nyppylääntyy ajan kanssa ne ristipääurat, niin vaihoin sitten 6 ruuvit M5 tonne ja tilasin ne ulkomailta. Ja nyt tosiaan 6 kiinni, niin ei pääse nyppylääntymään. Ja aukaista se koppa seuraavaksi. Eli aivan ekana kun ostat Hudson Blitzin, niin tämä koppa tosiaan kannattaa avata ja vaihtaa sitten tänne uudet rasvat. Täällähän on semmoiset vaseliinit, tosi jäykät vaseliinit alun perin. Niin se vähän saattaa tehdä toimintahäiriö ja se hidastaa sarjatulen nopeutta myös. Niin ne kannattaa vaihtaa korkeamman viskositeetin öljyihin. Ja tämä koppa tosiaan se on 5 ristipäällä kiinni, mutta mä oon vaihtanut tämmöset M5 6 ruuvit sinne. Niin eipähän nyplännyt sitten, kun tätä aina joutuu kuitenkin aukaseen monta kertaa. No niin, sepä oli viimeinen ruuvi ja sitten vaan toi kansi pois. Nyt olisi kansi pois. Semmonen blowback-koneisto siellä. Ja tämä siis tosiaan tämä on aivan vaselinin peitossa vakiona. Niin tossa näkee, että on sitä korkeamman viskositeetin öljyä hoppesia laitettu sinne. Sitten myös on nämä kelkan, eli kelkan tämä hammasrattaisto, joka työntää luodin työntäjää eteenpäin, niin tuossa on tommoset ristipääruuvit. Eli näitä kun aukoo, niin ne nyppilääntyy tosi herkästi, niin mä joudun tekemään semmosen jutun tohon, että no päät piti hioa tasaiseksi, koska ne otti tähän kanteen kiinni ja tossahan näkyy ihan jälkeen. Ne on kantta vasten hieronneet, niin siinä on tullut ylimääräistä kitkaa ja tuli sen syöttöhäiriötä. Aika paljonkin syöttöhäiriötä, niin eli noita joutuu ruuvailemaan irti. Jos ne ollenkaan nypläntyy, niin kannattaa viilalla vähän ottaa sitten noista pois. Eli ruuvit irti ja viila vaan käteen ja viilaa hieman tasaisemmaksi noita kelkan ruuveja. Siinä siis tärkeimmät seikat, että jos
sinun Hudson Blitzissä on jotain sarjatuli- tai semi-autohäiriöä, niin kannattaa noin tsekata noin 2 ruuvia, että ne on kireillä, noin kelkaruuvit. Ja sitten toisena katsoa, että ne ei ole tuohon sivupeltiin ottanut vastaan, joka synnyttää tosiaan sitä kitkaa, niin se tekee niitä syöttöhäiriöitä. Ja tämähän koneisto on hyvin tärkeää, että se on sitten hyvin öljytty ja rasvattu. Mä yleensä lisään tänne sitten uutta öljyä noin 1000 laukauksen välein. Se vähän riippuu, että jos syöttöhäiriö tulee, niin sitten useammin. Mutta hyvin menee se 1000 laukasta. Ennen kuin tarvitsee sitä öljyä sitten lisätä tai vaihtaa. Alun perin mulla oli ne vaselinit täällä ja ne paksut vaselinit kesti sitten ilman mitään häiriöitä, niin ainakin 2000-3000 laukausta. Ja alkuperäinen tulinopeus oli noin 1200 laukausta minuutissa. Nyt kun on korkean viskositeetin öljytä viritetty, niin se on noin 1900 laukausta minuutissa. Eli huomattavasti nopeampi on nyt sarjatulitoiminta. Mutta eipä siellä laittaa koppa sitten takaisin ja katsotaan mitäs muuta mä oon tähän laittanut. Kopan takaisin laittaminen on aika helppo, ettei muuta kuin kahtettanaa kaikki rattaan. Pykälät on oikeassa kohin tuolla. Nyt niin pitäisi olla ihan kelkka ihan eteen, eli lukko ihan eteen. Ja ei muuta kuin sitten tää sivupelti tuohon paikoille. Noin. Ja totta kai sitten laitan nämä 6 jokoloa. Taisi mulla on nämä 6 jokoloa, vaikka on ristipäät. Niin nämä sitten seuraavaksi tuonne paikoille. Ja tässä riittää, kun mä kiristää sille napakasti. Ei liian tiukkaan tarvitse laittaa, vaan napakasti kiinni, että ei se öljy pääse sieltä välistä sitten tulemaan pois. Käydään vielä nopeaa läpi, eli mitä kannattaa muistaa, kun tämä Hudson Blitzi ostaa. Niin tänne piipun päähän kannattaa vaihtaa, eli tuo korkki auki. Niin sinne vähän paremmat öljyt, koska sillä on vaseliinit. Mutta ennen kaikkea tämä sivupelti, se kannattaa aukasta ja ottaa ne vakiovaselinit pois ja vaihtaa sinne korkeamman viskositeetin öljyt, mitkä on sopivia tuommoista metallia ja muovia vasten, että ne ei sitten syövytä niitä, että ei saa olla mitään syövyttävää. Sillä ei hyvin paljon kumiosia ole, mutta voi olla myös hyvä vaihtoehto joku semmoinen silikonipohjainen öljy. Sitä laittaa, mutta korkea viskositeettiä kannattaa olla. Juu, eli tosiaan mulla on nyt tulossa se uusi korkeapanekompressori, niin tulee sitten enemmän video, kun toi pumppaushomma on aikamoinen työmaa tässä aseessa. Eli tätä myy monet firmat ja ne sanoo oikein erikseen, että tätä ei voi käsin pumpata, mutta mä oon nyt 3 videoa tehnyt putkeen ja joka kerta on käsin pumpannut tämän säiliön täyteen. Niin nyt oikeastaan riitti se pumppaaminen, niin se korkeapanekompressori tulee tällä viikolla, niin saadaan sitten lisää videoa tehtyä. Ja jos on jotain videoehdotuksia mielessä, missä tehdään videoita, niin saa laittaa niitä ehdotuksia. Joo, kiitoksia kun katsoit videoa ja kiitos kaikille, ketkä tämän kanavan tilanneet. Teistä on suuri apu ollut, jokainen on tärkeä. Kiitos siitä ja ei muuta kuin hyvää syksyä kaikille ja nähdään seuraavassa videossa. Se on moro!